Yes. Moro. Tervetuloa jälleen kerran Videospacein unboxauksen ihmeelliseen maailmaan. Oi. Tässä mulla on iso jööti. Perkele! Siinä on mahtava paketti! Katsokaa kuinka valtavan komea paketti siinä on. Ai. Tässä mulla on pienempiäkin paketteja. Tää tuli ulkomailta ja tässä on myös ehkä ulkomaista versio. Mä taidan jättää nää ulkomaiseen video, eli kannattaa tilata toi Videotalk-kanava tossa. Siellä mä käsittelen ehkä nää. Mutta mennäänpäs nyt tähän isoon pahaan poikaan nyt. Oi vitsi, se painaakin juman kautta. Hirvee murikka. Tämä on tullut Savosta ja arvakkaas juman kautta mitä. Tämä on Videospace-katsojan lahjoitus. Kyllä, tämä mies Savosta lähetti mulle Facebookin kautta viestiä, että niin kun, hei, otaks sä unboxattavaksi tässä, olis vähän VHS-iä. Mä sanoin, no joo, pistä vaan, että kyllähän mä ne voin sitten unboxata tuossa. Ja sitten laittoi sitten myöhemmin viesti, että okei, pistin pakettia tulee ja pistin sinne vähän DVD-täkin sitten, että siis mä sain kuvan niistä VHS:istä, mutta mulla ei hevo mitään käsitystä, että niinku mitä tässä megaboksissa on DVD:tä, joten ei muuta kuin unboxaamaan! No niin, paketti on auki ja näyttää siltä, että tässä kestää kauan, joten otahan mukava asento ja lähe kanssani vähän tähän unboxausseikkailulle. DVD:tä Down, James Marshall, Naomi Watts. Kertokaa mulle, mikä on Down. Tää näyttää joltain kauhuelokuvalta ilmeisestikin. Tää on skandilevy ja sen on julkaissut Nordisk Film. En tiedä mitä, mutta Naomi Watts, sehän oli tossa... Missä se nyt olikaan tossa? Se on ollut vaikka kuinka monessa, vaikka Mulholland Drives, niin ja Peter Jacksonin King Kongissa. Joo, sehän on ihan hyvä näyttelijä. Oi, perkele! Oi, Dead or Alive takasi, Miike! Mä oon pitkään niinku miettinyt, että mun täytyisi ottaa nää. Mä haluaisin nähdä tää. Ja nää just nää Future-filmin levyt, ei nää mitään harvinaisia ole, mutta niinku hei, come on, kaikki kolme Dead or Alivea siinä tulee niinku katsojan lahjoitu. Mitä minä olen tehnyt ansaitakseni kaiken tämän rakkauden? Mitä kohtaa minua osoitetaan? Ai että, mä en tämmöstä idioottia kun katsoo, niin varmaan sinäkin mietit, että mitä helvettiä. Mutta yes, Dead or Alive 1, 2 ja 3. Eli niille, jotka ei tiedä, nämä on siis ton Takashi Miiken ohjaamia, ja nämä on ilmeisesti jotain tämmöisiä splatter-toiminta-elokuvia Japanista sitten. Ja vuosimallia 2002-2000 ja 99, eli 99-2000 ja 2002 on tehty nämä Dead or Alive. Mun ymmärtääkseni tämä on trilogia, ei ole muita Dead or Alive-filmejä, mutta saattaa olla, että olen pahasti erehtynyt. En tiedä, mutta upeaa, kiitoksia, mahtavaa, bravo, kiitos. Nyt oikeastaan tämän unboxen voisi lopettaa tähän. Olen jo täydellisesti tyydyttynyt näistä. Niin kuin, vittu, mä katon noin niin ja vittu, mä sanoin jotain niistä sitten jossain live-lähetyksessä tai jotain. Mutta niin kuin, oi. Okei. Ryhdistäydy. Noniin. Ryhdistäydy. Ilho, ryhdistäydy. Otetaan sitten tästä. Siis tää on ihan täynnä oikeesta. Vittu. Hardcore. Okei. Siis tää on se venäläisen ohjaajan filmi Anatoli jotain, Anali jotain. Niin siis oon nähnyt, katselin Netflixistä joskus ja ei kyllä oikein mun mielestä kauhean hyvä filmi. Niin kuin siis tämähän on kuvattu sillain koko leffa sillain first person tyyliin, vähän niin kuin Doomissa olisi, tiedätkö, pelissä, mutta niin kuin, eli koko ajan niin kuin omista silmistä. Ja siis sillain teknisenä saavutuksena ihan hyvä kyllä, mutta ehkä vähän semmoinen elokuva, vähän yhden idean elokuva, ja mä en muista kauan tämä kesti, mutta kyllä se pitkältä tuntui. 96 minuuttia, niin kuin, siis tämmönen idea pitäisi justiin olla, niin kuin, siis tää on niin kuin hyvä lyhyt filmi, niin kuin, sehän se venäläinen pääsi tekemään tää ohjaaja tätä leffaa sen takia, kun se teki sen lyhyt filmin, missä se meni siellä. Oliko se musiikkivideo? Mutta niin kuin, mä en tiedä, riittääkö tässä oikein paukkuja sitten pitkään filmiin? Ei mun mielestä, siis vaikka tässä oli Tim Roth ja kaikkea muitakin ihan ok näyttelijöitä ja hyvää toimintaa ja rajua, brutaalia väkivaltaa, mutta silti vähän, I don't know, mutta joo. Sieltä tulee Revenant, tässä on Leo DiCaprio on tässä, mulla on itse asiassa muuten täsmälleen sama levy. Niin ja hei, muistakaa se, että osan mä näistä pistän sitten arpajaispalkintoihin sitten, että tämmöisiä herkkuja saattaa ehkä olla luvassa. Hei, täällä on kansia.
pelkkiä kansia. Pretty Woman, Thelma ja Louise, Basic Instinct, Vaiston varassa, Ruumishuone. No niin, sieltä hienosti saatiin nämäkin dumpattua tänne. Joo, ei mitään. No, ei kannata mitään tilaa paljon vielä. Voi vitsi. No niin, Cowboys vastaan Aliens. Kävin muuten itse asiassa elokuvissa katsomassa Cowboys vastaan Aliens. Ja en ole sen koomin tätä nähnyt, että ihan, no käsit kerran katto, mutta niin kuin, ei nyt varmaan, ei ehkä semmoinen filmi, mitä mä en jaksan uudestaan katto. Mikäs tää Kidutettu, From the Producers of Saw, Erika Christensen, joku Metcalfe ja jotain. Joo, hei, tässä muuten on näköjään isolla kirjoitettu takakansiteksti. Ne, jotka on mun liveä seurannut tai jotain videota katsonut, tietää, mitä se tarkoittaa, joten nyt sitten kannattaa ehkä pistää hieman hiljemmalle volyymiä, jos se on kovalla, ja jos on perheenjäseniä paikalla, niin kannattaa ehkä pausata, jotta he eivät pidä sinua täysin mielisairaana. Särkäpiitä karmiva yhdistelmä elokuvien show, lainkuulijainen kansalainen ja asevetes, mestarillisia juonekäyttäjitä saatana! No, kello on jo vielä kauhean myöhään. Mä voin huutaa vielä. Kyllä ne varmaan naapurit jo ymmärtää. Navy Seals versus Zombies, mitä ihmettä. Ryhmä huippukoulutettuja USA:n armeijan Navy Seals-sotilaita lähetetään New Orleansin pelastamaan Yhdysvaltain varapresenttiä mielenosoitteen saartamasta rakennuksesta. Sotilaat joutuvat elämänsä kovimpaan taistoon, kun näitä heitä vastaan vyörykin verenhimoinen joukko eläviä kuolleita ja pienselviä, että koko kaupunki on zombie armeijan valloittama. Nämä on varmaan just näitä tämmöisiä. No en mä tiedä, tämmöisiä 2010-luvun filmejä, niin kuin, varmaan niin kuin ihan kerran katsottava, mutta niin kuin semmoinen, mitä ei varmaan jaksa uutta kertaa katsoa. Kyllä heittäkää mulle kommenttia, jos tämä teidän mielestä on sitten semmoinen, mitä mun kannattaisi katsoa. Ja kaikista muistakin saa kommentoida samaa asiaa. Hei, Backdoor to Hell. Jack Nicholsonin sota-elokuva, että näyttäisi olevan mustavalkoinen. Herranjestä, 1 tunti 9 pituus ja vuodeltaan 64. En tiennytkään, että Jack Nicholsonilla on tämmönen. Tää saattaa olla just näitä Jack Nicholsonin ihan varhaisia elokuvia sitten, että tää ei varmaan Jack Nicholsoni välttämättä ees oo tässä pääosassa sitten. Joo, en tiedä tästä elokuvasta sen enempää. Järjen tuolla puolella Anthony Hopkins, ei kun Anthony Perkins sitten. Mulla löytyy tää, oon kerran kattonut ja en muista yhtään minkälainen filmi tää on, mutta niin kun siinä on MGM-levy ja mun ymmärtääkseni tää on unrated-versio, eli se on R-ratingissä, tää on leikattu. No, voin olla väärässäkin. John Wayne, Brannigan, terästäkin kovempi, ei kun terästä nyrkeissä. Mun täytyy sanoa jälleen kerran, mä en ole vielä tähänkään päivään mennessä katsonut yhtäkään John Waynein elokuvaa. Tätä mä oon joskus kattellut tuo 5 tähden leffadivarissa, että pitäisiköhän ottaa, pitäisiköhän testata. Ja kyllä mä varmaan nyt aion kyllä katsoa tämän John Waynein Brannigan filmin, mutta ei tää näyttää olevan, että tämä John Wayne on vähän vanhempi tässä. Mistä vuodelta tämä on? 75 kyllä. Minähän vuonna John Wayne kuoli sitten. Dustin Hoffman, Pölyä Hoffmannissa. Pieni suuri mies, en ole muuten ikinä nähnyt. Voisin katsoa kyllä. Lännen kuva. Ja hei, tässä on Faye Dunaway. Ootte sitten sitä tiennyt, että Faye Dunaway on yksi mun suosikkinäyttelijöistä kyllä. Näyttelijättäristä. Tämä on aika vanha filmi, 70-luvulta. 1970, eli kummakin on tässä aika nuori. Hei, tämä kyllä varmaan kyllä pitäisi katsella. Blade, vanha kunnon Blade, K18-versio. Joo, Wesley Snipes ja Steppendorf. Tämä muuten taisi olla niitä ensimmäisiä DVD:itä, mitä ikinä tuotiin Suomeen. Tämä näyttää olevan UK-versio. Ei, kyllä tämä on ihan skandiversio. Tässä oli vaan UK-leimat, mutta muistaakseni tämä oli niinku ihan niitä Warner Brosin ensimmäisiä, mutta tämä ei suinkaan ole just se julkaisu. Se taisi olla Snapperi case. En muista. No, se siitä. Sitten The Diamond of Jeru. Mitä ihmettä tää on? Ruotsinkieliset kannet. Tässä on Billy Jane ja Dick Lowry on ohjannut kyllä. Ian Barry. Joo, en tiedä tästä mitään. Billy Jane ja Keith Carradine. Joku diamanttifilmi. Diamond-filmi sitten, jo. Joo. Hetki tää. Pistetään näitä silleen, että katselupinkkaa. Mä voin sit lopuksi näyttää, että mitä tuli katselupinkka. Jane Doe. Joo, en tiedä.
Terry Hatcher, Rob Love, laatunäyttelijät. Varmaan aika tusina filmi kyllä. Jane Doe, kertokaa mulle Jane Doesta. Egmont-filmin julkaisema näköjään olevan. Sitten jälleen kerran taas vaikuttaa tusinalta, mutta tämä on sentään Future Film Atlantikin filmi. Ground Control, No Radar, No Contact, No Control. Kiefer Sutherland, Robert Sean Leonard, Kelly McGillis, Henry Winkler. No niin, Fonziekin on päästetty tämmöiseen action-filmiin. En nyt tiedä, pitäisikö mun katsoa? En nyt tiedä. The Glass House. Lele Sobieski, Diane Lane, Stellan Skarsgård, Egmont, vanha Egmont-filmi DVD, en tiedä tästä mitään, mutta tää on tätä, tietää, että tää on tätä vanhaa Egmonttia, kun siinä on tommonen toi takakansi leiska. Vielä jos tossa ne vanhanaikaiset K16-tarrat, niin siitä tietäis kyllä. En tiedä, The Glass Houseista kyllä siitä niin kuin juuri yhtään mitään, mitä ton kannen lisäksi. Mä meen vähän tällä nopeasti näitä tämmösiä, koska niin kuin oikeesti näissä on ihan sikan 13 minuuttia mennä. No niin. Ice-T, Snoop Dogg, minun suosikkinäyttelijät, Naat, niin Global Video joku tämmönen julkaisija. Kaksi kilpailevaa huumejengiä, Laks ja 111 ovat päättäneet yhdessä tuhota kolmannen jengin nimeltä Cartel. Eli joku tämmönen huumesota action filmi. 75 minuuttia, no niin. Onko Albert Pyuni, todellakin menee katselupinkkaan. Albert Pyuni, kaikki Albert Pyuni on hirveätä paskaa, mutta pitää hänen nähdä, perkele. Gangsters, Guns and Zombies. Tää oli vähän niinku se, tää Navy vastaan Zombies. Pitäisikö oikein tämmönen roskazombien maratoni pitää sitten? Kuin puuta, heinää ja muutama vesiperä ja Shaun of the Dead yhdessä. No niin, siinähän on kyllä todellakin match made in heaven, joo. En ole nähnyt, en tiedä mitään. Kertokaa, please, jos jollain on sanottavaa, niin mielelläni kuulen kommentteja kyllä. Frankenstein meets the Wolfman. Oho. Sitten on The Wolfman. Ja sitten on House of Frankenstein. Mun täytyy sanoa, että mulla ei ole mitään näitä klassisia Universal monstereita kyllä, että vähän sillä tavalla, että ne ei ole ehkä niinku, ne ei sillä niinku, mulla on tosi suuri kynnys ihan oikeesti alkaa katselemaan näitä vanhoja. Siis mä oon nähnyt kyllä nämä kaikki, muistaakseni. En ole välttämättä Frankenstein vastaan Wolfmania, mutta kyllä mä näen muuton. Mutta siis kyllä se on aina vähän semmoista tervajuontia, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Hei, The Terrorists, Sean Connery. En ole ikinä nähnyt, mutta tämä, mitä se oli se joku Sean Connery juttu, mitä mä luin, että tämä oli niinku, oliko tämä ensimmäinen leffa, mitä se pääsi Bondin jälkeen tekemään, mutta niinku joo. Ihan mielenkiintoisen näköinen kyllä. Joo. Oi, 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 oi. Onneksi näitä osa näistä on VHS-säkin, niin täällä ihan koko laatikollista on DVD. Sniper, sala-ampuja, Tom Perenkeri, Future-filmin julkaisu. Tää multa taitaa löytyäkin. Joo, ihan semmonen semi-OK action-filmi. Tom Perenkeri on hyvä ja vähän samanlainen. Oliko tää sillä, että se oli niinku sama rooli tässä kuin mitä sillä on Platoonissa? Tai ainakin tosi samantyylinen kyllä. Joo. Tom Beckett. Ei se varmaan nyt sama sentään ole. Mutta sittenhän meillä on, oi, Sniper. Sniper 2. Ja siinä on taas Egmont-filmin vanhanaikaista julkaisua, kyllä. Sniper 2. 2002 vuodelta, mistäs tää ykkönen oli sitten? Sniper 1. 92. Tässä on ollut hirveä tauko Sniper 1 ja Sniper 2 välillä. No entäpä sitten Sniper 3? No mitäs tää Sniper sitten on? Mitäs tässä vielä on sanottavaa tästä Sniper-aiheesta? Pitäisikö oikein pitää Sniper-maratoni sitten? Siinä on kaikki kolme Sniper-elokuvaa. En tiedä, onko mulla elämässä niin paljon aikaa, että mä kerkeän semmoisen pitää. Mutta mielenkiintoinen idea, joo. Elämä on Pythonia. Monty Pythonin tää TV-sarjasta tehty leffa, ja hei, mikä näitä miehiä vaivaa, jotka lahjoittelee filmejä? Tääkin on muoveissa, tätä ei ikinä avattu edes. No, sitten ne pistää sen pakettiin ja lähettää unboxaa ja idiootille sitten, mutta joo. Hei, tosi hyvä filmi kyllä, Elämä on Pythonia. No, mutta siis sun täytyy olla
Monty Pythonin ystävä, että sä pystyt arvostamaan tätä. Ja tässä on monta hauskaa sketsiä kyllä, kuten Pointed Stick ja sitten mielipuolinen kokki ja mitä kaikkea tässä nyt onkaan. Tämähän oli niinku tehty Amerikan markkinoille, niinku Monty Pythonin Amerikan läpimurroksi. Siis otettu parhaita paloja tästä Flying Circus-sketsisarjasta ja pistetty ne elokuvaan, kuvattu uudestaan. Mutta tätä mulla ei oikeastaan ollut ja tämän mä mielelläni voisin uudestaan katsoa kyllä. Joo, kiitos. Tää menee kyllä katsomispinkkaan kyllä. Sitten no, mä pistän nää tällään ehkä hyllyyn tähän Snipperit. Snipper. Mutta sitten no, ui, tää oli niin kova, siis just tän takia mä sanoin, vittu, toivottavasti se vittu lähettää mulle tän paketin, koska tää on aivan varmasti harvinainen ja haluttu, ja meikäläisen sydäntä ehdottomasti lähellä tämä VHS, koska se on Kurrin kolmas, ui, jääkiekkoelokuva, ui, Edmonton Oilers voitti NHL:n Stanley Cupin 84 ja 85 vuonna 86, se putosi jatkosta playoff-peleissä hävittyen dramaattisesti Calgarylle. Joo, ei mua, siis mua jääkiekko kiinnostaa hevon vittu, että se on ihan varma. Mutta joo, ihmeellinen julkaisu, joku tämmönen filmipisteen julkaisu, että niinku, en mä tiedä, kai näilläkin joku keräilijät löytyy kyllä tämmösen Kurrin kolmakseen, mutta niinku, tässä olisi Kurje. Käri. Sitten meillä on vähän VHS. Nämä saattaa olla tuttuja videoista. Aikaisemmista muukalainen Savaat leikattu VHS Mark Singer ja Oliver Grunier tässä hauskassa villiin sijoittuvassa Martial Arts Epokissa. Tää löytyy meitsiltä jo, tää Imperia Entertainment julkaisu kyllä. Sitten on Jokikyttä, Bruce Williksen vilimi. Siinähän se on kyllä, Jokikyttä, joo. On muuten ihan, siis mä oon nähnyt, että silloin joskus tää on tullut ekaa kertaa televisiosta ja enkä ole sen jälkeen kattonut. Mielestäni erittäin keskinkertainen. Vai oliko peräti niin, että me käytiin tuo Hervannan kinolassa tää katto? Varmaankin ehkä oli. Ja sen jälkeen en oo nähnyt kyllä. Enkä vieläkään koe kyllä tarvetta uusia tätä katsomisnautintoa kyllä. Otetaan seuraavaa settiä. Ja hei, tässä on Rutkua, edelleenkin tuttu filmi. Tää löytyy keskiyön jälkeen. Past Midnight. Sitten on Mel Gibson. Tääkin varmaan mulla jossain on kasvoton mies. Nää on näitä tämmösiä yleisiä huttunauhoja kyllä. Niitä löytyy. Divarit väärällään kyllä. Mutta ei ole. Ei ole valittamista. Ei pidä valittaa. Sitten otetaan muutama DVD on vielä tässä. Ja sit alkaakin pelkästään VHS tulee. Oi, mä lautan Spawn. Mä en oo muuten ikinä varmaan kattonut tätä Spawnia. Siis mä tiedän, mikä tää on, mä oon nähnyt pätkiä tästä, näyttää tosi huonolta, mutta niin kuin mä en ole ihan varma, pitäisikö mun katsoa tää. Ei, siis mä en tykkää yleensäkään supersankarifilmistä, mutta tää on kuulemma hirvittävä huono. Että tää varmaan on semmonen, mikä mun pitäisi varmaan tutustua, mutta mä en kyllä oikein tiedä. Angel Heart, hieno filmi, loistava filmi, itseltä löytyy muistaakseni tää sama DVD kyllä, tää Sunroom Metronomi. Suomalainen DVD, vai nyt kun alan aattelee, löytyykö? Mä en tiedä. Mulla taitaa muuten vaan olla VHS tästä. Siis tästä löytyy se Suomi-kasetti kyllä. Mutta en oo aikoihin nähnyt tätä Alan Parkerin yliluonnollista thrilleriä, jossa näyttelee Bobby De Niro ja vitu Michael Rourke. Niin kun. Siis tässä on niin kova casting ja muistaakseni hyvä tunnelma. Mutta ei nyt välttämättä ehkä mun niin kun sellaisia suosikkifilmejä kyllä, mutta niin kun joo. Tähän löytyy tietysti Dolphi, Lundgrenin Dolphi kyllä, The Bridge of Dragons löytyy. Future-filmin julkaisu ja Kary Hiroki Takawa on pahiksena siinä. Yleinen DVD tämäkin kyllä. Jotenkin musta tuntuu, että olisiko täällä ollut niin ensimmäisiä Future-filmin DVD:tä, mitä on. Ei se nyt kyllä näytä ikäraa. Eikö siis tää on muuten uudelleen julkaisu, koska se missä mulla on, niin siinä on toi K16 tarra, se vanha, niin se on varmaan se ihan ensimmäisiä Future-filmin DVD:tä, mitä Suomessa tuli. Pistetään tää tähän Angel Heart tohon kasa. Sitten vielä pari DVD:tä. Death Watch, Jamie Bell. Mikä ihme tämä on? Länsirintama 1917. Sotamies Charlie Shakespeare ja koulunen muita Y-komppanien sotilaita ovat keskellä vihollisaluetta. He löytävät suojakseen juoksuhaudan, joka on täynnä kuolemaa, kuhvissa ja rottia.
kuolemaa ja kuhisevia rotteja, mutta onko heidän piilopaikkansa jonkun muun vielä kauheamman kuin heitä ympäröivän sodan riivaama? Tämä on tuttu filmi, mutta siis en ole nähnyt kyllä. Tässä näköjään näyttelee myös toi Gollumi. Andy Serkiskin sitten näyttelee tässä, että niin, who knows, tämä voisi ehkä olla hyväkin, mutta ehkä mä passaan sen tällä kertaa. The Human sieltä löytyy, todellakin löytyy Men of Action, Scanboxin julkaisema Men of Action, ja sitten on taas myös Men of Action ja on Roots of Evil. Tämä oli vissi joku, tästä oli paljon leikattu R-ratingia varten jotain tissihommia, mutta niin kuin mun mielestä tämä on unrated-versio, tämä Roots of Evil. Joo, kummakin mä oon kattonut, kummastakaan mä en kyllä muista yhtään mitään näistä. Että, mutta Men of Actionia kummakin löytyy, kenties löytyy sitten arvonasta, tai sitten ne. In Too Deep, tääkin on jostain tuttu, lohikäärmeen selässä. Ei kun lohikäärmeen pesässä eikä lohikäärmeen selässä. Mitä vittua mä oikein, mitähän mä tässä oikein mietin. Etsivä koulu on mukana kaikkien aikojen vaarallisemmassa operaatiossa, jossa hänen tarkoitus on solottaa tuon pahamaineisen rikollisliigan johtajan lähipiiriin. Tehtävä on todella vaarallinen ja Cole muuttaa nimensä ulkonäköisen, mutta vielä enemmän hän muuttuu syvemmälle. Hän ajautuu vaaran syövereihin. Kupa Gooding Junior. Josta, mitenkä tää on mulle jotenkin tosi tuttu, mä en tiedä. Mutta hei, onks tossa Pamela Greer? Pam Greer. Näyttäisi vaan Pam Greer. Kyllä se varmaan on Pam Greer. Oi, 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 Pam Greer. Pam Greer on niin kova, niin kova. Sitten. VHS sitten vie vähän sen tähän loppuun. The Chase, kaahari, katko viivalla. Charlie Sheenin filmi. On kyllä muistaakseni tää löytyy. Olikohan tää New Imagen filmi tää? Ei kai ollutkaan, muistin väärin, mutta joo, muistaakseni ihan hauska kaahailufilmi, mutta juu, aika yleinen kasetti kyllä. Liian nuori teloitettavaksi. Michael Tucker, Juliette Lewis, Michael O'Keefe, eli Saas Malko tai Ator näyttelee tässä. Joo, nämä oli näitä jotain, on varmaan TV-elokuvia, nämä LM Media just oli erikoistunut niihin paskaläjiin. Sitten hei, tuttu kasetti löytyy. Kyllä todellakin Francis Ford Coppolan Dracula, missä näyttelee Gary Oldman Draculaa, sehän on, kaikki on nähnyt sen, löytyy Blu-ray, varmaan ehkä pitäisi, se on niin visuaalisesti loistelias, niin varmaan voisi ehkä olla hyvä myös 4K Ultra HD siitä julkaisi, kyllä siellä varmaan jollain on 4K Ultra HD Draculasta, niin näyttääkö hyvältä, varmasti näyttää. Mikäs tää tämmönen ihme? Kätköpaikka. Elokuva pohjautuu edesmenneen maailmanvankilista Corrientes Bloom samannimiseen kirjaan. Se on järkyttävä kuvaus, Kasmar. Ten Bloomin perheen vaan jotain kristillinen filmi. Kristillinen filmipalvelu. No niin, sehän selittää jo kaiken kyllä. Kesto 2 tuntia 20 minuuttia. Huhhuh. Kyllä, se on. Ilman muuta meikäläisen vilmi kyllä tää kätköpaikka. Ai, ai, ai. Oi, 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 oi. Yes, sir. Sodanpeto. Tuttu filmi. En oo kattonut ikinä Basic Instinctistä toi George Zunza, miten se ikinä äänetäänkin, näyttelee tässä, mutta juu, en oo kyllä. Meitsi ei ole ikinä kattonut toi. Sitten, hei, kuka on Harry Grump? Tää on muuten, mä en oo ikinä nähnyt tätä, tää on monien mielestä John Candyn paras leffa. Tää kyllä pitää kaapata ja sitten katsella kyllä, niinku, joo. John Candy, tää on vähän niinku toi, ilmeisesti vähän niinku Fletch tolla Chevy Chaseillä, mutta niinku John Candyn versio, hei, joo. Tää kyllä menee, ehkä katsella, kyllä. Tai siis meneekin katseluun kyllä. Ja hei, äitipuoli ulkoavaruudesta, Dan Aykroyd ja Kim Basinger näyttelee tässä. En ole tätäkään ikinä kattonut kyllä, mutta kyllähän tämä tavallaan vähän kiinnostaa, että tosiaan, että niin kuin on. Oon mä tän nähnyt jo joskus. Mä en millään muista, oliks mulla tätä jo. Kyllähän nämä tämmöiset kasarikomediat kyllä kuuluu ihan ilman muuta hyllykamaa. 88 vuodelta. My stepmother is an alien. Joo, pistetään nää syrjään. Tää pistetään ton. Joo. Sitten. Vielä löytyy. Oi jo, vielä löytyy. Kolme miestä ja baby. Joskus vein näitä hirveen läjään tonne viiden tähden leffadivariin ja jos ne vielä yhden ottaa, niin tämmönen on tulossa sitten. Klassikko komedia. Tää on kyllä, just pääsin sanomasta, että kaikki kasarikomediat on hyllykamaa. Niin no,
Kai tää pitäisi hyllyssä olla, ei ole tällä hetkellä kyllä hyllyssä kyllä, mutta okei, ohi. Bagdad Cafe, en tiedä tästä mitään, mutta muistaakseni mulla on ollut tää, mä vein joskus näitä hirveän määrän justiin vein eteenpäin, ja varmaan oli, tää oli just näitä, mitkä vein sitten eteenpäin, koska niin kun, näin lähtökohtaisesti kansista perustelee, ja sitten tätä on komedia, ja no 87 kasarikomedia, mutta onkohan tää jostain, tää ei taida olla USA-lainen filmi, tää on varmaan joku, tää on joku hollantilainen vissiin tää filmi, en tiedä. No anyway. Hei, In Bed with Madonna. Tää oli silloin kohufilmi, joskus kun se tuli. Siis mä oon nähnyt tää ihan oikeesti, silloin kun tää tuli ja tää tuli Filminetiltä, hirveä kohu, että oi oi, Madonna on siinä alasti, mutta aika laihaksi jää ne kohtaukset, että siis niinku enemmähän siis dokumenttihan tää on Madonnan sitä jostain turneesta tai jotain semmoista, mutta siis juu, tätä ei kyllä oo, että kyllä tää melkein varmaan pitäisi hyllyyn pistää, vai mitä te sanotte, Dino De Laurentiis filmi In Bed with Madonna. Tästä ei tarvitse muuten olla varmaan, vai onko tässä DVD Suomessa julkaistu? Sehän toi tonne ja nää tästä eteenpäin. Sitten on. Mitäs meillä on täällä? Christopher Lambertti, entinen Rupertti, nykyinen ekspertti. Eli Christopher Lambert linnoituselokuvassa Stuart Gordonin science fiction elokuva vuodelta 92. Tämähän on nähnyt muuten elokuvateatterissa. Ja jos mä nyt en ihan väärin muista, niin Suomessa elokuvateatteriversiossa se näytettiin unrated-versiona. Eli siis siinä on muutama sekunti lisää, kun vatsa räjähtää ja sieltä tulee niin kun verta, näkyy verta lähikuvassa, kun se verta pulppuu. Ja sitten toinen, missä se Vernon Vellesi, eli Bennetin kommandossa se maha räjähtää, niin se näkyy enemmän, siis tarkemmassa kuvakulmassa se, että se mahassa on reikä. Niin. Melko varma, että se oli, tai sitten MTV3:lta nauhoitettu versio, niin se taisi olla unrated, jos jommin kummin päin. Eli siis se DVD:hän on leikattu versio, niin on tääkin, siis tää videoversio on sikana enemmän leikattu versio. Tässä on Suomen elokuvatarkastamon leikkaukset, mutta niin kuin jotenkin mulla on se mielikuva, että jompikumpi tässä televisio- tai teatteriesitys oli se unrated-versio. Ja nykyään tätä saa kyllä Saksassa Blu-rayna, saa unrated helpostikin, ja semmoisen hommasin, ja olin sieltä, oi oi, tää oli kyllä hyvä, ja sitten mä katsoin sen uudestaan, niin ei tää nyt ihan niin kova enää on, mutta on se nyt kuitenkin, kun siinä on Rupertti Lambertti ekspertti, niin kyllä se silti on. Sehän muuten Christopher Lambertti kävi tässä hiljattain Suomessa. Ne kävi kuvaan sitä jotain uutta suomalaista kauhufilmiä. Ja se oli pari päivää täällä sitten kuvauksissa. Juu. En ollut paikalla, mutta tiedän henkilöitä, jotka olivat. Hokkus pokkus, mitä helvetti. Tämä Kenny Ortega-filmi, Touchstone Pictures Presents, joo, Mick Garris screenplay. Joo, David Kirchner, en mä tiedä, tää on joku lasten tämmönen Disney-henkinen nuorten jännittävä noita-filmi, ei jatko. Philadelphia, tää on kans näitä semmosia filmejä, mitä on ihan, siis kerran vaan oon nähnyt silloin, kun tää on ollut uusi. En oo kattonut uudestaan, eikä siinä mitään, siis ihan hyvä draamahan tää on, mutta ei vaan oo tullut katsottua, että ehkä se joskus pitäisi katsoa, mutta en mä etkolla vaan, varmaan ehkä VHS:ltä olla. Ja tää siis mulla muuten oli tää Fortress VHS. Niin, joo. Mitäs meillä on? Lastenpaska. The Bruce Jenner. Aerobic video, onks tää jotain? Savosta vähän vink vink, että voisit unboxer äijä vähän alkaa aerobikkaamaan, nimittäin alkaa vatsa kasvaa siihen tahtiin, että tässä on sinulle harjoitusohjelma. Joo, kiitos tästä. Bruce Jenner, winning workout. Juu, kiitos todella paljon. Ja kiitos myös tästä Kreivi Dukkulasta. Minähän tunnetusti olen suuri lasten filmientusiasti, varsinkin kun on tämmöisiä LM-median myyntikasetteja. Ne on hienoja. Sitten Los Locos, Posse Rides Again. Onks tää NTSC-kasetti? Taitaa olla. Blockbuster video. Juu, eli tämähän on siis tää Mario Van Peeblesin Posse-filmi. Joo, eli tää on vähän niinku Young Guns, paitsi että mustilla näyttelijöillä sitten. Joo, oon mä joskus Possen kattonut, mutta en varmaan tällä vuosituhannella, kyllä. Jee. Ui vitsi.
No niin, siinä laatikko on tyhjennetty ja käydään vielä nämä viimeiset. Fiefel matkalla Amerikkaan. Joo, tää on taas näitä mun tota noin, niin nimenomaan meikäläisen himoitsemia VHS-kasettia. Suomeksi dubattu filmi American Tale. Tää on vuodelta 87. Teikö musta tuntuu, että mä oon nähnyt tämän Killinä elokuvateatterissa. Jotenkin musta on tosi semmonen vahva tunne. Tai sitten tää on tullut televisiosta jo näin iltapäivänä, oon sen sieltä kattonut. Mutta siis kyllä mä oon tämän joskus nähnyt. En tosiaan niinku tällään aikuisella iällä oo kattonut. Mutta tässähän meillä on Esseltä videon vuokrakasetti ja suomeksi dubattu sellainen. Don Bluth oli se äijä, joka teki sen Dragon Slayer-videopelin, eli kolikkopeli, missä käytettiin näitä tämmöisiä animaatiosegmenttejä sitten. Et sun piti joystickilla painaa niinku tiettyyn suuntaan, tiedätkö? Ja se oikeastaan ei ole niinku periaatteessa niinku pelimekaniikkaa ollenkaan, vaan niinku se, että sun piti opetella ne, että missä kohtaa pitää painaa mihinkin suuntaan. Sitten se aina riippuen siitä, mihin suuntaan sä painat, niin se, joka esittää kuolin animaation tai sitten esittää jonkun. Sitten pääsee niinku seuraavaan videoklippeen sitten eteenpäin. No. Sitten mikäs tää tämmönen The Cowboy Way, Woody Harrelson ja Kiefer Sutherland. Itse asiassa voi olla ihan hyvä filmi, mutta taas näitä tämmösiä komedioita. Tässä muuten näyttää olevan Ernie Hudsonkin jo. Joo, varmaan on ihan hyvä komedia vuodelta 1994, en ole ikinä nähnyt, mutta en mä varmaan kyllä ehkä VHS:llä ala kattoon tätä kyllä, mutta niin kun, joo, tässä nämä jokut cowboy-äijät sitten tulee New Yorkiin ja siitäköhän sitten varmaan hassuja tilanteita sitten saadaan irti, aivan varmasti jo. Ja viimeisenä, tehän näette tässä, mikä tässä on, aito alkuperäinen Beverly Hills Kyttä. Se löytyy tosta Meitsin selän takaa, kyllä löytyy. Kaikkini jatkoo sinen sama vastaava versio, että tämä on tuplana sitten ja klassikkoleffa. Ja mä tuolla Videotalk-kanavalla kattelin nää just maratonissa tossa kuukausi pari takaperin, että menkää kattoa, jos haluatte englanniksi kuulla meikäläisen mielipiteen Beverly Hills Kyttä elokuvista, niin linkki on tuossa ruudun yläreunassa sitten tässä kohtaa. Oi, Beverly Hills Cop. Oi, mikä hirveä määrä unboxattavaa. Siis niinku oikeesti kiitoksia sinne Savoon. Ja siis olen niinku sanaton, no en ole sanaton, mutta niinku, siis niinku on puhunut pulputtanut taas viimeisen yli puoli tuntia tässä, niin alkoi varmaan äänikin jo menee sitten. Mutta arvostan tosi paljon, että mulle siis niin kuin viitsitte lähettää mulle tämmösiä niin kuin unboxattavat, että niin kuin, ja tässä oli hyvää kamaa, niin kuin Dead or Alive menee tosiaankin katteluun menee, ja katsotaan vielä tosiaan, että mitä mä tästä otin katselujonoon. Dead or Alive, Angel Heart, en ole ihan varma, onks mulla tää. Sitten Elämä on Pythonia, sitten oli Albert Pyunia, sitten oli John Wayneia, ja sitten oli Pölyä Hoffmannissa ja Feita Dunaveissa. Nyt alkaa menee tosi väsyneeksi läpäksi, mutta niin kuin, joo, tämmösiä elokuvia, mitä en ollut nähnyt, niin meitsi pistää noita tonne katselujonoon ja loput menee sitten jonnekin, en tiedä mihin, mutta osa niistä varmasti tulee sitten niin kuin tämän kanavan sitten live-lähetysten näihin arpajaispalkinnoiksi sitten, eli kannattaa pysyä kanavalla ja tilata kanava, jos et ole vielä tilannut, ja tosiaan paina tykkäystä, jos tykkää tämmöisistä unboxauksista ja kommentoi, kysy, ihmeestä pistä kommenttia, jos sulle tulee jotain kysyttävää tai tiedustelua, mitä vaan ja tämmösiä, ja jos oikeasti haluat samalla lailla, jos sulla on ylimääräisiä filmejä nurkissa, mistä haluat päästä eroon, mutta et viitti niitä heittää roskiinkaan tai viedä ihan vaan kirppikselle, vaan niin kun, jos haluat niillä tehdä tämmöistä kulttuurityötä, mitä mä tässä teen, niin pistä mulle viestiä Facebookin kautta tai sähköpostiosoitteella, mikä näkyy tässä, niin katsotaan, onko ne semmoista matskua, mikä voisi tähän ohjelmaan kelvata sitten. Joo, hei, ei mitään, hei, kiitoksia sinulle katsoja, että olet siellä ja pidät lippua korkealla ja katsoit tähän asti so long, niin kuin sanotaan jossain tuo Amerikan seudulla. Ja hyvää päivän jatkoa. Ja nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Bye. Ei suositella tavallisille katsojille.